kiva, kun tulitte mun kanssa tänne metsään kävelylle. Tosi kiva. Täällä on ihanasti lunta. Puut täynnä. Tästä talsitaan nyt. Vähän on raskaan puoleista, mutta sitä paitsi polku menee tossa. Ainakin pupun polku. Hyvää pakarareiniä on kyllä. En oo pitkään aikaan tehnyt videoita taas. Aina sama tarina. Jos ette ole löytänyt mun instassa, niin siellä mä oon tehnyt enemmän nyt kuvia lähinnä. Videot syö niin paljon muistia. Ei voi tehdä kovin pitkiä. Sitä paitsi nykyaika on lyhyitten videoiden aikaa, koska ihmiset on niin hätäisiä. Ei kukaan jaksa seurata enää pitkiä ja hitaita ja joissa ei ole mitään actionia. Ei täällä metässäkään oikein mitään actionia ole. Ei näy elukoita. On täällä jälkiä, mutta eihän niitä ikinä juuri vastaan. Käpytikka oli äsken. Paukutti. Joo, ei mulla taaskaan periaatteessa mitään asiaa oo. Kunhan tässä nyt vaan ajattelin moikata ja sanoa, että hyvää uutta vuotta kaikille ja sanoisin, että nauttikaa raitista ilmaa, varsinkin metsässä. Siellä ei suodattimia tarvita, mutta suodattakaa kaikki skeida, mitä tulee tuolta uutisista. Ja muistakaa C-vitamiini ja D-vitamiini ja kaikki muutkin tämmöiset luonnon antioksidantit, valkosipulit ja kurkuma ja inkivääri ja mitäs vielä. Niistä voi tehdä teetä ja nyt voi nauttia kaikista niistä, mitä niistä aineksista, mitä luonto antoi kesällä. Ja mitä on kerätty. Kyllä täältä nytkin saisi kaikenlaista. Voisi tehdä havupuu uuteen juomaan. Paitsi sehän ei tietenkään kuulu joka miehen oikeuksiin, mutta onneksi omalla pihallakin kasvaa kuusia ja